se tulee nyt, sulla on 115 tuohon rinteen yläosaan. Joo. Puhuit silloin, että ajot 90 jossain kohdassa. Joo. Tääkin on vähän siinä, että missä kohdassa laitat sisään. Tässä on niinku, täällä on hirveän vähän tilaa, niin tää tulee käytettyä. Niin tossa on kans se, missä voi jonkun verran. Aika samoissa on, että kumpaa kautta ajaa tuon sisäpäin ulkoa. No niin. Ei tosta ulkokierrosta ole mitään hyötyä. Aika aikaisen. Kyllä se on oikein rytmi, niin se on ihan eri tuntu. Se ei niinku myöskään pelkää paikalta niin yhtään jänskätä. Se tulee ihan siitä